ja loiston kerran hengessä mä näin. Häipyi maan sen kauneuskin mielestäin. Herran hallat, matka miehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain. Mä tahdon taivaan kotiin, mä saan vieraseen jäädä voin. On kaivu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain. Taivaan matkalainen maailmasta kauas eroittaa. Vain ken hengessä on nähnyt Herran Jerusalemin, ymmärtää voi kaipun taivaan kotiin. Herran hallat matkamiehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain. Mä tahdon taivaan kotiin, maahan vieraseen jäädä voin. On kaivu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain. Vaikka maata kuinka kaunis olisi kukkaverhossaan, Herran ihanampi on kuin tällä konsanaan. Siksi kaipaan sinne aina taivaan loistoon autuuteen, kevään maahan ihmeellisen iäiseen. Herran hallat matkamiehet ystäviksi valitsin, maksakoon se mitä vain. Mä tahdon taivaan kotiin, maahan vieraseen jäädä voin. On kaivu rinnassain, olen maailmassa muukalainen vain. Kristallikirkan virran ranta, valkeat joukot riemui käy, valmuja voiton laului kantavat he, kyyneltä kaipaan joukon autuaineen.
Jumalan armoa ja rauhaa meidän Jeesuksen nimessä. Minä luen täältä evankelista Matteuksen mukaan kerrotun tapahtuman. Se löytyy Matteuksen evankeliumin 14. luku ja alkaen jakeesta 22. Ja kohta hän vaatii opetuslapsiaan astumaan veneeseen ja kulkemaan edeltä toiselle rannalle sillä aikaa, kun hän laski kansan luotaan. Ja laskettuaan kansan hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta tuli, oli hän siellä yksinänsä. Mutta vene oli jo monen vakomitan päässä maasta, aaltojen ahdistamana, sillä tuuli oli vastainen. Ja neljännellä yövartiolla Jeesus tuli heidän tykönsä kävelleen veden järven päällä. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän järven päällä, peljästyivät he ja sanoivat, se on aave, ja huusivat pelosta. Mutta Jeesus puhutteli heitä kohta ja sanoi, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Pietari vastasi hänelle ja sanoi, jos se olet sinä, Herra, niin käske minun tulla tykösi vettä myöden. Hän sanoi, tule. Ja Pietari astui ulos veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen tykö. Mutta nähdessään kuinka tuuli, hän peljästyi ja rupesi vajoamaan ja huusi sanoen, Herra, auta minua. Niin Jeesus kohta ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? Ja kun he olivat astuneet veneeseen, asettui tuuli. Niin veneessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Ja kuljettuaan yli he tulivat maihin, kenet saarettiin. Ja kun sen paikkakunnan miehet tunsivat hänet, lähettivät he sanan kaikkeen ympäristöön ja hänen tykönsä tuotiin kaikki sairaat. Ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen viittansa tupsuun. Ja kaikki, jotka koskivat, parantuivat. Aamen. Me otamme taustaa tämän luvun alkupuolelta tapahtumista. Jeesukselle opetuslapset ilmoittivat, että Johannes Kastaja oli kuollut ja myöskin haudattu. Ja kun Jeesus tämän kuuli, hän lähti sieltä veneellä autioon paikkaan yksinäisyyteen. Mutta kun kansa sai tietää Jeesuksen menneen tällaiseen autioon paikkaan, niin he lähtivät sinne hänen perässään. Ja Jeesus opetti tätä kansaa kaiken päivää. Ja sitten kerrotaan tässä, kun alkasi tulla ilta. Jeesus säälillä katseli tätä yleisöä ja esitti opetuslapsille, että annettaisiin heille ravintoa. Mutta ei hän siellä ollut ruokamahdollisuuksia, paitsi eräs poika, jolla oli eväänä 5 leipää ja 2 kalaa. Mutta Jeesus sanoi, tuokaa ne tänne minulle. Ja ne tuotiin Jeesukselle. Jeesus nosti katseensa ylös taivaaseen ja siunasi ja mursi ja antoi opetuslapsille. Ja he jakoivat tälle yleisölle, joita oli 5000 miestä, paitsi naisia ja lapsia. Tämän tapahtuman jälkeen kansa oli väkisellä tehdä Jeesuksesta kuninkaan. Kerrotaan, että Jeesus kohta vaatii opetuslapsiaan astumaan veneeseen ja kulkemaan edellä toiselle rannalle. Nyt oli yö edessä ja myöskin se oli myrskyinen yö oli tulossa. Mutta opetuslapset Jeesuksen käskystä lähtivät huolimatta siitä, miten vastenmieliseltä se mahtoi tuntiokkaan lähtiä yötä vastaan myrskyiselle merelle. Ja meille kerrotaan, että Jeesus tämän tapahtuman jälkeen nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan, ja kun ilta tuli, hän oli siellä yksinänsä. Ja nousi ankara myrsky, meille kerrotaan tässä, ja opetuslapset olivat aaltojen ahdistamana, ja oli vastatuuli, kun ne vetivät airoilla, päästäkseen eteenpäin tuuli työnsi heitä saman verran taaksepäin. Nyt usein kuulemme sellaisen käsityksen, että jos
joku Jumalan lapsi joutuu vaikeuksiin, pidetään, että hän on jollain lailla syrjäytynyt Jumalan tahdosta. On totta, että Jumala joskus vitsalla ojentaa meitä ja johdattaa takaisin oikealle tielle, mutta tässä opetuslapset olivat täysin Jeesuksen tahdon tiellä ja olivat Jeesuksen vaatimana lähteneet tälle matkalle. Joten myrsky ja vaikeuksia saattaa tulla elämään silloinkin, kun ollaan Herran tahdon tiellä. Sitten seuraava asia, jonka huomioimme tässä, Jeesus oli vuorella yksinään rukoilemassa. Mutta vaikka hänellä oli siellä niin hyvää, niin kuin se varmaan olikin kahden keskeinen puhelu taivaan isän kanssa, hän ei silti hetkeksikään unhoittanut opetuslapsiansa, vaan varmaan seuraa heti, kun he lähtivät rannasta tuonne niin pitkälle, kun ne pääsivät, niin kuin sanotaan tässä, he olivat aaltojen ahdistamana, eikä kovin monen vako mitään päässä maasta. Ja kun tilanne kehittyi läpi pääsemättömäksi, niin sana sanoo meille, että neljännellä yövartiolla Jeesus tuli heidän tykönsä ja käveli veden päällä. Nyt varmaan, koska sanotaan, että opetuslapset huusivat pelosta ja sanoivat, se on aave, ne olivat varmoja, että kuolema on tässä heillä edessä, kun tuollaisia enteitä jo näkyy silmissä. Ja näitä karastuja kalamiehiä, merimiehiä peloitti jopa niin, että he ääneen huutaavat. Ja sitten meille sana kertoo, että Jeesus puhuttelee heitä kohta ja sanoo, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen. Englanninkielinen raamatun käännös sanoo, olkaa hyvällä mielellä. Ja tosin Jeesuksen läsnäolo tuo sekä turvan, samoin kuin hyvän mielen, kun me saamme todeta, että Jeesus on läsnä, olipa sitten myrskyä taikka ei. Kun toteamme, että Jeesus on läsnä, niin se tuo hyvän mielen ja se tuo myöskin mukanaan turvallisen mielen. Kun Pietari kuuli, että tämä on Jeesus, taikka ymmärsi, että tämä on Jeesus, niin jae 28 sanoo, jos se olet sinä, Herra, niin käske minun tulla tykösi vettä myöden. Huomaa, Pietari kohta halusi päästä kävelemään ja seuraamaan Jeesusta, liikkumaan siellä, missä Jeesus oli, jopa veden päällekin. Mutta hän ei kuitenkaan omasta halustaan ja tahdostaan lähtenyt sinne, vaikka kuinka häntä halutti, vaan hän kysyi Jeesukselta lupaa. Ja kun hän sai luvan siihen, Jeesus lausui yhden sanan, tule, niin silloin Pietari astui ulos veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen tykö. Nyt huomaatte tässä muutamia asioita. Numero yksi, hän käveli veden päällä, siis otti askeleita ja käveli veden päällä. Ja toiseksi hänen päämääränään oli Jeesus. Ja hänen katseensa oli Jeesuksessa, ja hän uskoi, että tämä tällainenkin on mahdollista, jos Jeesus antaa siihen luvan. Ja se oli mahdollista, koska sana sanoo, hän käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luokse. Mutta sitten 30. säkeistö kertoo, mitä tapahtui. Ja nähdessään kuinka tuuli. Ja varmaan tässä yhteydessä hän katseli myöskin aaltoja, seurasi tuulta ja katseli aaltoja, siis huomioi vastakohdat. Ja varmaan tuli mieleen siinä sekin, että tunteeko historia tällaista tapausta? Onko kukaan koskaan kävellyt tällä tavalla veden päällä? Ja näin ollen epäilemättä syntyi epäusko hänen sydämessänsä. Ja niinpä kävi, että hän rupesi vajoamaan. Hän alkoi putoamaan veteen, vajoamaan. Miten pitkältä hän ehtii vajoamaan, sana ei kerro meille.
mutta siinä vajotessaan hän huutaa, Herra, auta minua. Tässähän on meille hyvä oppi ja läksy. Kun me tunnemme, että nyt me emme jaksa, me olemme uupumaisillaan, me väsymme, niin meidän on viisasta silloin kohta huutaa, Herra, auta minua. Minä olin tässä vähän aikaa sitten keskustelussa erään miehen kanssa, joka oli monta kertaa yrittänyt vapautua viinasta. Hän oli tehnyt monta yritystä, mutta jokainen kerta hän oli epäonnistunut yrityksissänsä. Ja minä kyselin häneltä, että miten sinä tavallisesti teet, kun tuo halu ja viinan himo herää sinussa. Niin hän sanoi, että ei muuta kuin minä lähden ostamaan itselleni pullon. Ja hän sanoi, että hän ei tavallisesti myymälässä juo, vaan hän tuo pullon kotiin ja hän juo. Ja sitten hän hakee toisen pullon ja kolmannen pullon ja niin edespäin. Niin minä sanoin hänelle, että minä neuvoisin sinua. Teepäs näin ensi kerralla. Nyt ensinnäkin, jos sinulla on pullo kotona, minä kysyin, onko sinulla pullo kotona. Hän sanoi, ei ole nyt tällä kertaa. Ja minä sanoin hänelle, että jos olisi ollut, niin minä olisin esittänyt, että tyhjennä se vessaan. Ja sitten nyt lähde, ja minä neuvoin häntä, mitenkä syntinen vanhurskautuu. Ja rukoilin hänen puolestaan ja sanoin hänelle, että seuraavalla kerralla, kun sinulle tulee halu ja kova himo lähti hakemaan uutta pulloa, niin mä neuvon sinua, laskeudu polvilleen ja pyydä siinä polvillasi, että Herra, auta minua. Niin saat varmasti kokea, että Jumala auttaa, ja kun sinä saat kerran avun, niin sinä saat toisen kerran avun ja kolmannen kerran avun, ja silloin sinä tiedät jo omaa kohtaisen kokemuksen perusteella, että Herra auttaa. Niinpä tässäkin Pietari huutaa, Herra, auta minua. Ja mitäs tapahtuu? Jeesus kohta ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? Huomaa, ensin Jeesus antoi apua, tarttui hänen käteensä, ja sitten seuraavaksi Jeesus vasta ojentaa. Me ihmiset teemme usein päinvastoin. Me läksytämme ensin hyvin ja aika lailla, ja sitten vasta, jos hyvin käy, niin me ojennamme avun kättä, mutta ensin me läksytämme. Mutta Jeesuksen tapaista on ensin antaa armo, ensiksi ojentaa käsi, ensiksi antaa anteeksi, ja sitten vasta seuraavana asiana hän ojentaa, niin kuin tässä tapauksessa teki Pietarille. Ja sitten meille sana kertoi, että kun he astuivat veneeseen, niin tuuli asettui. Tuli kokonaan tyven, tuli täydellisesti tyven. Niin veneessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Siis tapaus toisensa jälkeen toistaa tämän tosiasian, Jeesus Kristus on Jumalan poika. Mitä tähän sisältyy? Siihen sisältyy se, että ainoastaan Jumala voi antaa syntejä anteeksi. Kiistelkööt ihmiset niin paljon kuin tykkäävät siitä, oliko Jeesus Jumalan poika vai eikö. Jokainen ihminen, joka on saanut syntinsä anteeksi, tietää, että Jeesus Kristus on Jumalan poika, koska hänellä ainoastaan on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Hän on pelastuksen päämies. Ja hän ei ole tätä valtaa kadottanut, hänellä on edelleen se valta, hän antaa armoa pyytävälle synnit anteeksi, ne saadaan anteeksi hänen nimessä ja hänen verensä kautta. Ja sitten mikä on mielenkiintoista, tämä rantaan pääsy tässä, se on mielenkiintoista. Mehän olemme matkailijoita, me teemme matkaa monenlaisissa vaiheissa, myrskyissä ja tyvenellä säällä me teemme matkaa. Eräs lauluntekijä on runoillut, he saapuvat juhlimaan idästä ja lännestä. Ei Pohjolan jäät
eikä heldehet maan saa myrskyä tai kulkua lannistaa. Ne tulevat itkujen palulta, ne tulevat monien murheiden tieltä, ne tulevat monien vaikeuksien tieltä, mutta on määränä taivaan maa, missä Jeesuksen nähdä saa. Ja iäisestä iäiseen saamme hänelle laulaa kiitosta. Ja tämän kiitoksen ja ylistysvirren me veisaamme jo täällä. Me häntä ylistämme, me häntä palvomme ja kiitämme ja me häntä rukoilemme. Ja sitten kertoo meille sanaa siitä seuraavasta päivästä, miten ihmeellinen päivä se oli. Voittojen päivä. Niinhän se on, aina pilvisen sään jälkeen tulee aurinkoinen päivä. Myrskyjen jälkeen tulee tyven. Vaikeuksien jälkeen tulee voittoja. Kilvoittele ystäväni, kyllä me perille päästään Jeesuksen nimestä ja hänen suuren armonsa tukemana. Aamen. Rukoillaan. Vanhuskas hyvä Jumala, me kiitämme sinua sanastasi. Kiitos siitä, että se puhuttelee meitä, se rohkaisee meitä, se ojentaa meitä. Siinä on meillä jotain sellaista, joka on meille hyödyllistä tällä elämän taipaleella. Siunaa katselijoita jokaista yksityisesti. Nimessä Jeesuksen pyydämme. Aamen. Miksi tuskaa täynnä on maa? Miksi monet kärsiä saa? Miksi on niin paljon mieltä masentavaa? Eikö kukaan vastata voi, mikä tuskan maailman toi? Paratiisin Jumala meille alussa loi. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastaukseen. Syntin lankeemus toi tuskan kärsimykseen. Paratiisi menetettiin, ihminen pois karkoitettiin. Silloin alkoi vaellus pitkä tuskallinen. Moni kaipaa lohduttajaa, mutta turhaan odottaa saa. Ohi haavoitetun kaikki kulkevat vaan. Miksi kiire kaikilla on? Onko sydän rakkaudeton? Oma parastansa niin monet katsovat vaan. Sana Herran ilmoittaa sen, antaa selvän vastauksen. Synti johtaa aina tielle kärsimysteen. Jokainen on poikennut pois, kuka hyvää tehdä siis vois. Herran luona ihminen vain on onnellinen. Jeesus saapui kirkkaudessaan, tuli päälle syntisen maan. Rauhan viestin toi hän meille ihmeellisen. Kuolon laaksoon valon hän toi, voitti uuden huomenen koi. Paratiisin ovi on auki, tiedätkö sen? Jeesus antaa vastaukseen, elon pulmiin selvitykseen. Ja hän synnin orjan täysin pelastaa voi. Paratiisiin kerran hän vie, uskon kautta sinne käy tie. Suuri voiton sanoma synti sille nyt soi. Olen kuullut on kaupunki tuolla. Yllä maan päällä piirin.
rantain. Siellä kerran Aholan mä saan. Halleluja, mun lauluni raikuu. Halleluja, mä kaupunkiin kuljen. Vaikka jalkani vaipuu, joka askel mun kotiin päin vie. Olen kuullut ton valkoinen puku, ja on hohtavat kultaiset kruunut, sekä taivainen suku. Siellä kerron Aholan mä saan.